Varkauden taidemuseossa ja kansallisen salissa tässä ollaan ja taidemuseon intendentti Sinikka Miettinen. Ja sitten on taidekeräilijä Jani Pakkala, joka tuolta Ruuhka-Suomesta on jäänyt tänne Varkauteen tänä maanantaina. Ja toinen päivä kesäkuuta ensi viikolla avautuu Savon villit-näyttely. Eli Sinikka Miettinen, mitä se oikein on? Savon villit on yhtä kuin marraskuun ryhmä, joka oli joukko taiteilijoita, elastinen ryhmä, perustettiin alun perin kustannusten jakamiseksi. 1910-luvulla alkoi tulla sellainen ilmiö, että taiteilijat perusti näyttelyryhmiä, mutta myöhempi jälkimaailma on, voi sanoa, että marraskuun ryhmällä oli myös yhteiset tarkoitusperät, eli ekspressionismi ja kubismi kiinnosti heitä. Ja tässä Savon villit-näyttelyssä osalla on savolaistaustat näistä 5 taiteilijalla. Taiteilijoita on toki 18. Näyttelyn työt on vuosilta 1916-26 ja teoksia on kaikkiaan 56, eli merkittävä kattaus on saatu kokoelmakeräilijä Jani Pakkalalta. Ja näyttely on esillä 13. syyskuuta saakka. Ja tosiaan, Jani Pakkala, sä oot innostunut 6 vuotta sitten 40-vuotiaana taiteen keräämiseen ja kaiken kaikkiaan sinulla tiettävästi on noin 200 teosta kokoelmassa. Mikä sinut sai lähtemään tälle tielle? No, ihan alun perin oli ajatus, että haluaisin jättää lapsille muutakin kuin asuntolainaa perinnöksi. Ja en tiedä, miten hyvä sijoitus taide nyt sitten on. Että markkinat muuttuu jatkuvasti ja ostin sitten huutokaupasta yhden akvarellin ja siitä se lähti sitten vähitellen ja keräily on vienyt mennessään ja taide, että en ollut silloin 40-vuotiaana vielä käynyt kertaakaan edes Ateneumissa, vaikka pääkaupunkiseudulla on koko ikäni asunut ja nyt on sitten tullut Ateneumit ja muut taidemuseot lähialueilla kierrettyä ja huutokauppoja seuraa jatkuvasti ja silloin tällöin sitten hankin uusia teoksia. Tiettävästi taas sinun harrastus lähti liikkeelle Tykösallisesta. Joo, Tykösallisen akvarelli oli ensimmäinen, jonka hankin. Ja sitäkään en sitten tiennyt, miten merkittävästä taiteilijasta oli kyse siinä vaiheessa, kun hankin sen. Vein akvarellin kehystäjälle, koska siitä puuttui lasi ja ilmoitin, että rupean keräämään taidetta ja kehystäjä kysyi sitten, että on mitä aihealuetta. Sanoi, että en ole miettinytkään tämmöistä, että pitäisi joku aihealue olla tässä keräilyssä. Ja menin kotiin ja tutkin, mitä Tykösallisesta kirjoitetaan netissä ja huomasin, että kuuluu tämmöiseen marraskuun ryhmään. Ja sitten kun kävin taulun hakemassa kehystäjältä, niin ilmoitin, että rupeaa keräämään marraskuun ryhmää. Siitä se lähti ja nyt näitä on kaiken kaikkiaan pikkusen yli 80 marraskuun ryhmäläisiä. Niin nyt maanantaina, kun tästä pidettiin tiedotustilaisuutta ja olit täällä paikalla, niin kun kuuntelin, sinun 6 vuotta on kulunut, mutta sinulla on hirvittävän paljon tietoa taiteesta tällä hetkellä, eli taide kiinnostaa, sinun on todella paljon. Joo, se on vienyt mennessään ihan täysin, että kirjoja on tullut luettua paljon, taidekirjoja, elämänkertoja, muuta. Lehtileikkeitä on ehtinyt, nyt on hienosti digitoitu vanhoja lehtileikkeitä, niin sieltä on reilun 200 lehtileikettä sitten koonnut näistä marraskuun ryhmäläisistä ja niitä lueskellut ja opiskellut sitten tätä 10-20-luvun suomalaista taidekenttää muutenkin siinä. Jos oikein ymmärsin, niin tämä sinun näyttely on siis tässä koossa ensimmäistä kertaa esille. Ja Varkaus on nimenomaan se paikka. Joo. Rupesin vuosi sitten kyselemään taidemuseoilta, että kiinnostaisiko tämmöinen mahdollisuus ottaa marraskuun ryhmän taiteilijoiden töitä näyttelyyn. Ja Varkaudesta sitten näytettiin vihreitä valoa ja saatiin tänne näyttely sitten kohtalaisen nopealla aikataululla, että vajaassa vuodessa ollaan saatu tämä näytteille. Sinikka Miettinen, sä ilmeisesti olit aika innostunut ja iloinen, että tämmöinen saatiin Varkauteen.
Totta kai, ja eihän tai muuten näin nopeasti olisi onnistunut, ellei Janilla olisi ollut valokuvat kaikista töistä edestä ja takaa. Plus kaikki mittatiedot, hankintatiedot, hankintahinnat. Eli hän teki sen työn niin kuin museoissa tehtäisiin, eli kirjas kaiken ylös siinä vaiheessa, kun hankki. Me ei tarvinnut ensin edes tavata, kun pystyi jo päättämään tämän asian, että työt näin sitten vähän myöhemmin. Niin, tämän kauden taidetta on varmaan sanottu ainakin nykypäivänä, että se on niin synkkä ja kelepako se kenenkään asumuksen seinille. Sinikka, haluatko pikkusen vielä avata tätä, että minkä tyyppistä tämä taide sinänsä on marraskuun ryhmältä? Marraskuun ryhmä, heitä pidetään aika värikielteisenä, eli rajattu väriskaala, maavärejä, harmaan ja ruskean sävyjä. Ja sitten tämä ekspressionismi, eli se oli niin kuin maalari halusi ilmaista tunnetta, niin se maalausrytmi saattaa näkyä. Puut huojuu, pilvet liikkuu, että ne ei ole staattisia nämä maisemat. Mutta itse asiassa minun mielestä marraskuun ryhmän taiteilijoiden työt kävisi aika hyvinkin nykykoteihin. Ne on aika isoja ja vaaleita seinäpintoja, niin ainakin työ korostuu sitten. Yksi asia, mikä näissä töissä on, että suurimmassa osassa on tässä Savovillit-näyttelyssä, on originaalikehykset, niin kuin tässä vaikka. Niin ehkä just kehysten osalta on sitä, että ei niin pidetä näistä entisen ajan kehyksistä. Mutta sitten toki tämä marraskuun ryhmän ekspressionismi, niin sehän on johtanut ihan tuohon jälkiekspressionismiin, eli 1980-luvun suosittujen taiteilijoiden käsialaa ihan suoraan. Niin, et kyllä täällä on ollut vaikutuksensa, mutta se, että tähän on jo nyt totuttu sitten monen kymmenen vuoden aikana, lähes 100 vuoden aikana, niin tavallaan sitten ehkä halutaan katsoa jo sitten ihan uuden tyyppisiä. Mutta taidehan on ikuista, että ei näiden vaikutus mene ikinä ohi. Niin, ja varmaan tämä ajan taideessa kuvattiin tavallista kansa-ihmistä ja kansa-elämää. Kyllä, nimenomaan. Ja sitä ei pidetty semmoisena arvokkaana aiheena aluksi. Mutta sitten marraskuun ryhmä niin ansaitsi kannuksensa Göteborgissa pohjoismaisissa suuressa näyttelyssä. Sieltä tuli kiittävät arvioinnit, niin sitten niin kuin, tavallaan suomalaiset kriitikot taipu, että tämä on meidän kansallista taidetta ja meidän kansallista aiheistoa, niin kuin tavalliset ihmiset ja tuvat ja maalaismaisemat ja myös rakennettu ympäristö, muutkin kuin 1800-luvun kartanomaisemat. Eli muutettiin ihan niin kuin suuntaan ihan täydellisesti taiteen uudistumisen myötä. Jani Pakkala, minkälainen fiilis sulla oli, kun tänä päivänä asut tänne taidemuseo sisälle ja näitä ripustuksia? Kyllä tämä oli hieno fiilis, että ensimmäistä kertaa näen nyt nämä työt seinillä ja tämmöisenä kokoelmana. Tämä on kaikki seinällä, niin on tämä hienoa ja toivon, että moni tulee katsomaan paikan päälle tänne. Keräilyharrastus jatkuu. Kyllä joo, että tarkoitus on jatkaa tätä keräilyä ja myös sitten tiedon keräämistä, että oppisi enemmän kyseisestä ajasta ja taiteilijoista. Vielä sen verran Sinikka miettii, kun tämmöisiä poikkeusaikoja on eletty ja miten nyt on näyttely avautuu toinen päivä kesäkuuta, miten homma täällä toimii? Yksi mahdollisuus tutustua laajemmin näyttelyyn, paitsi tietysti katsomalla näitä teoksia ja teosten yhteydessä on teostiedot, mutta tähän näyttelyyn on myös ääniopastus. Parikymmentä minuuttia on sen kesto ja sen saa niin kuin älypuhelimella luettavaksi. Se on QR-koodin kautta tai sitten varkaus.fi kautta museot etusivun kautta. Et siihen kyllä opastetaan sitten täällä, mutta jokainen niin kuin omalla laitteillaan tavallaan sitten saa katsottua sitä. Mutta katsotaan, miten onnistuu. Turvaväli tietysti.